فيش تمنى voi vähän heittää. Sinne vaan. Eikä ole paha tämäkään. Kiristykö vähän? Vähän kiristy. Kivi! Ja sinne vaan. Yli vaan. Ja yli vaan. Ja vasenta. Vähän kääntää. Ja oikea peräänsä kuin moinen. Toi kääntää vähän enempi, mutta ei paha. Sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan. Ja loiva oikein. Ja toi käänti vähän enemmän ja heittää pikkusen. Sinne jo. Ja loivana menee. Ja tää keventi tosta, mistä mihinkä lakkaa näkemästä, niin pidät sisällä vaan ja käänti vaan. No ja oikeeta sinne menee. Ja huomiolla pudottava vase. Auto ääni. Ja vasenta, vähän enempi. Vasen. Ei käänny enempää miltä näyttää. Ja tää kääntää sitten vähän sen kallioiden väliin tonne vasemmalle tuolta. Vittu tää pohjaa kyllä kääntää vähän. Pohjaa kyllä helposti. Ja tonne oikealle puskan taakse. Ei paha. Ja vasen vähän enempi. Ja sinne menee aika loivana, menee lyhyen. Ja vähän enempi kääntää tämä. Kääntää vielä. Ja oikee. Ja menee oikea laita ja sitten lyhyt vasen, ei kun tää kiristy vähän. Ja se on mun monen oikea. Ja tiukka oikea, voi olla vähän syöpynyt. Oman kakkosen paikkaa, että jaksaa lähteä vetämään. Joo, vedä vaan. Kääntää vähän se. Kääntää, kääntää. No sinne vaan. Ja oikeeta tuolta. Syöpynä. Ja ton nykyn jälkeen alkaa vasen loivana ja kiristyy tosta. Varokkiin. Löysit.
Yli vaan. Tää on varmaan putki johonkin kiinni. Sinne vaan. Ja lyhyenä yli vaan. Nelosta vaan, että kun voi vetää. Ja lyhyenä menee yli vaan, yli vaan, yli vaan, yli vaan. Sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan. Ei jarrua. Tonkin vaan, katsot, se on lyhkäinen. Sinne menee kyllä. Ja yli vaan. Ja toi oli se vasen laita yli, oikea laita vähän sumppaa. Voi mennä, kaasupohjassa vaan. Ja vasenta. Ei paha, sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan. Ja siitä, maali.